Ja oikein mukavaa naistenpäivää täältä Hankseen studiolta. Tämä on Scandinavia Hanks podcast. Ja mä oon Janne, ja tänään mulla on vieraana täällä Hanks-konkari Esko Eerikäinen. Tervetuloa. Ei vitsi, kuulostaa, Hanks-konkari-sana kuulostaa hyvältä. Kyllä. Se ylipäänsä konkari. Hyvää naistenpäivää kaikille naisille, ja miksei miehillekin. Kyllä, mun mielestä niin kuin konkari on paljon parempi kuin esimerkiksi veteraani, koska se olisi heti yhdistettä, että se olisi jotenkin niin kuin vanha. Että se on totta. Äijähän on niin kuin freesin näköinen ja niin kuin huomaa. Noviisi ja veteraani on sellaisia. Mutta siis kiitos ja kiitos kutsusta. Tämä on mahtava tulla. Silloin joskus aikoinaan, kun Scandinavian Hanksien kanssa mä aloitin tekemään ylipäänsä mitään, niin jos joku olisi mulle saanut, että jossain vaiheessa tulet istumaan Scandinavian Hanksien podcast-sarjaan, niin olisin kyllä ehkä hieman naurannut, mutta täällä sitä ollaan, näin se elämä kuljettaa. Joo, ajat muuttuu. Kyllä. Mitä sulla on tämä vuosi muuten lähtenyt käyntiin, että lähdetään siitä liikenteeseen? No hyvin, erittäin hyvin. Kyllä tässä nyt on, sanotaan, että viimeiset 4-5 vuotta on ollut niin kuin, kyllä sellaista niin kuin seesteistä hyvää aikaa niin kuin työrintamalla ja sitten ihan niin kuin omassa henkilökohtaisessa elämässä. Mahtunut tosi paljon töitä. Mahtunut lapsen kasvatusta ja sitten myöskin sit semmoista niin kuin hyvän niskaleenkin itsestäni otin tuossa pari vuotta sitten ja tota niin, ajattelin, että kun sitä ikää tulee lisää, niin olisi kiva niin kuin kasvaa ja vanheta ehkä vähän paremmassa kunnossa kuin mitä oli jossain vaiheessa, niin senkin myötä ehkä elämänlaatu parani aika paljon myöskin. Joo, eli voidaanko tästä todeta, että niin kuin arvot on muuttunut jonkin verran just viime vuosina? Joo, siis arvot on periaatteessa ollut niin kuin kyllä aina samat, mutta että ehkä niin kuin enemmän on keskittynyt sit niin kuin itse tekemiseen. Joo. Et kun aina ihmiset puhuu tosi paljon asioista ja miehillä niin kuin unelmoja asioista, niin sitten kumminkin miten vähän viime kädessä sitten toteutetaan niitä asioita. Kyllä, jos on hyvin yleistä. Niin se on semmoinen asia, mitä nyt on itse huomannut, että sanoista tekoihin ja sen myötä sitten on tullut kaiken näköistä senkin myötä. Näin se on ja tosi mukava kuulla, että näin on. Ja. Kyllä se on niin kuin välittynyt tälleen ulospäinkin median kautta ja tälleen välillä nähty ja näin. Niin kyllä. Kyllä on muutosta tullut. Mennäänkö kuitenkin ajassa pikkusen taaksepäin? Mennään vaan. Elikkä kertoisitko meidän kuuntelijoille, että miten päädyit ja milloin päädyit Hanks-ryhmään? No kun mä oon yrittänyt tuossa vähän miettiä, että mikä se oli se, niin kuin se varsinainen ajankohta. Mulla on siis niin kuin periaatteessa kaksi semmoista ajankohtaa, mitkä mä muistan, että olisi ollut, missä mä olisin ollut. Se eka varsinainen ajankohta, niin silloin Hankset ei ollut Hanksien nimellä, että se oli eri nimellä, se oli ennen Hanksia ja mutta silloin toki siinä mukana oli Jukki, Mauno, Sarolan Sami taisi olla siinä jo silloin mukana, Samuli oli siinä mukana ja mä silloin, se taisi olla 98, 1900 siis. Okei. Okay. 99, wow. Kun mä olin just ollut vuonna 98 vuodenmieskisoissa ja sitten mä siihen aikaan seurustelin ja tapailin yhtä tanssia, joka oli tehnyt Maunon kanssa yhteisiä projekteja Iiro Seppäsen kanssa. Ja sitten sitä kautta mä tutustuin ja mä kävin muutamilla treeneillä silloin. Joo. Ja ajattelin, että okei, että nyt mä menen tähän ryhmään mukaan. Mutta sitten silloinen puoliso oli sitä mieltä, että se ei ole niin kuin hyvä juttu. Että hän ei niin kuin sitä halua, että sä lähdet tuonne riekkumaan. Niin se oli siihen aikaan varsinkin se oli tosi uutta, että kukaan ei oikein tiennyt, että mikä juttu se tulee olla. Ja sitten se juttu jäi kesken ja se ikään kuin loppui mun kohdalta silloin. Mutta sitten kun ero tapahtui, ei tämän takia, vaan siis ihan muutenkin, vaikka se varmaan erottu, niin joskus sitten vuonna 2000, olisiko se ollut 2003 tai 2004, niillä main. Alkoi niin kuin se aktiiviura silloin. Joo, niin sitten silloin mä otin yhteyttä uudelleen Maunoon ja juteltiin ja Mauno oli sille, että no vitsi, että mikä ettei. Sitä kautta mä hyppäsin silloin siihen treenirinkiin, jossa silloin myöskin oli mukana Jani Kokki. Että samoin aikoin he Janin kanssa aloitettiin, että me oltiin vuoden verran siinä treenattiin showta ja sitten pikkuhiljaa päästiin mukaan. Se taisi olla 2003-2004. Joo, ja teistä tuli sitten tosi hyvät ystävät, tai näin on ainakin itse ymmärtänyt, ja on joo, hyvin jatkunut no ystävyys tähänkin siis, päivään. Joo, se on jatkunut tähänkin päivän, että sitten oikeastaan niin kuin sit 2003 lähtien, niin kyllä me niin kuin Janin kanssa ollaan oltu paljonkin tekemissä, että Jani on muun muassa mun
mun tyttären kummisetä. Ja, mutta et silloin mä muistan, että Janin kanssa aloiteltiin, että hän oli just muuttanut Haminasta. Mä olin just eronnut ja molemmilla oli vähän semmoinen vähän niin kuin irtonainen vaihe elämässään. Niin sitten löydettiin ja treenattiin ja vietettiin aika makeita alkuhetkiä siinä kohtaa. Joo, kyllä tämä niin kuin Hanks-homma täyttää semmoisen tavallaan, jos käytetään sanaa aukko, niin täyttää kyllä aika hyvin sitten elämässä. Muistaaksä silloin sitten niin kuin aktiivivuosina, niin paljonko teit keskimäärin niin kuin keikkaa vaikka kuukausitasolla? Et oliko silloin niin kuin tosi paljon keikkaa ja paljonko niitä tuli tehtyä? Et minkälainen tahti oli? Meitä oli silloin siis huomattavan paljon vähemmän kuin mitä nyt on niin kundeja. Me oli siihen aikaan meitä oli 5 tai 6 ja muutama oli sitten tämmöinen varakundi. Ja mehän siis tehtiin yhdellä ryhmällä. Ja sitä keikkaa oli siis, siitä oli niin kuin todella paljon. Että oli siis niin kuin jossain vaiheessa tuli tuplakeikkoja samalle päivälle. Ja sitten kun siihen aikaan, ehkä se yömaailma oli erilainen. Että sitten niin kuin oli, saattoi olla, että jossain kaupungissa oli maanantaisin bileitä, tiistaisin bileitä, keskiviikkoisin bileitä. Niin aika usein oli sitten sellaiset, että lähdettiin tiistaina keskiviikkona keikolle ja tultiin vasta sunnuntaina kotiin. Ja sitten jossain paikassa saattoi olla, että samassa kaupungissa oli 2 eri keikkaa eri niin kuin ajankohtana. Että kyllä me siihen aikaan painettiin varmaan semmoista 150-200 keikan keikkatahtia. Miltä se niin kuin tuntui tavallaan terveyden kannalta ja niin kuin psyykkien kannalta, että ainakin niin kuin tommoinen tahti keikkoja ja kaikki se biletys siihen päälle ja näin, niin vaatii tietynlaista niin kuin sekä henkistä että fyysistä kuntoa. Niin millä tavalla tälleen, kun sä jälkeenpäin muistelet niitä aikoja, niin miltä susta niin kuin tuntui silloin, että jaksoiko kuitenkin painaa hyvin vai tuliko väliin semmoiset, että ei vitsi, että miten mä tästä pääsen eteenpäin? Ei se niin kuin koskaan tuntunut mitenkään semmoiselta, että vitsi, että mitenhän tästä selviit. Et lähinnä se oli sitä, että vitsi, milloinhan päästän taas tekemään. Joo. Et kun se oli kumminkin semmoista niin kuin hauskaa aikaa. Ja se oli varsinkin silloin, kun se oli niin uutta, että me kierrettiin ja oltiin siis joka paikassa. Että yhtäkkiä me oltiin niin kuin joka kaupungissa ja joka yökerhossa. Ja porukka oli kuin pipoa. Ja sitten oikein niin kuin aina odotti niitä keikkoja. Ja sitten sitä ympärillä tapahtuva hälinää, että ennen keikkojen fani tuotteiden myyntiä ja sitten keikkojen jälkeen niitä bileitä ja muuta, niin ei se jotenkin niin kuin siis, en mä niin kuin tähän elämän kohtaan, jos mä olisin nyt tullut ja ruvennut tekemään semmoista, niin en mä olisi varmaan viikkoa kauempaa kestänyt, mutta että siihen aikaan, kun oli kumminkin siis, oli no nuorempi ja sitten oli elämän niin kuin tyyli erilainen, että ei ollut lapsi eikä mitään muuta vastaavaa, niin se oli semmoista niin kuin kavereiden kanssa yhdessä olo. Joo. Että ei se niin kuin. Ja sitten totta kai siis, oli semmoisia viikkoja, että biletti enemmän, sitten oli semmoisia viikkoja, että ei bilettänyt siis taas juuri ollenkaan, että kun ei se niin kuin ollut 24-7. Ja sitten kumminkin monella ihmisellä ja monella kundella niin oli sitä omaa elämää, että oli parisuhteessa tai teki päivätöitä normaalisti, että me oli palomiehiä mukana, jotka teki palomiehen hommia tai toimistohommia tai myyntihommia, niin että tavallaan niin kuin jokaisella oli se oma rytmi ja oma elämä, niin oli ne velvoitteet. Et siihen aikaan mä tein itse aika paljon noita pokehommia, järjestyksenvalvoja hommia. Ja mä tein niitä myös viikolla ja sitten viikonloppuisin mä otin sitten vapaata ja lähdin aina keikoille. Et tavallaan mulla oli se mun yörytmi joka tapauksessa olemassa. Ja sitten päivisin nukuttiin vähän pidempään ja päivisin oli enemmän aikaa treenaa ja käydä treffeillä ja semmoista nuoren miehen ihanaa elämä, mitä ajoittain kyllä kaipaa. Tuossa kun just mainitsit tuosta jaksamisesta ja sitten yhdistettynä se siihen, että kun on hyvä porukka ja hyvä kaverihenki, niin se on myös semmoinen asia, mikä kans itsellä tulee aina ekana mieleen, että kun meillä on niin hyvä yhteishenki ja hyvä meininki, niin kun me lähdetään tuonne keikka-autoon, että lähdetään jätkien kanssa viettää aikaa, niin vaikka olisi kuinka paljon keikkoja tai jotain muuta niin kuin tähän duuniin liittyvää, niin se ei tunnu työltä, vaikka se jonkun mielestä voisikin olla rankkaa, koska meillä on niin hyvä se jengi siinä, että se on selkeästi ollut niin kuin aina tämän 20 vuoden aikana, mitä Hanksit on ollut olemassa niin kuin tällä nimellä. Niin. Niin kuin, että yhteisenkin on aina ollut hyvä, se on kantanut niin kuin eteenpäin tätä hommaa, että se on niin kuin edelleen. Niin, ja mä uskon, että siinä on varmaan aika pitkälti myöskin se salaisuus, minkä takia ihmiset tykkää tulla katsoa, kun kenelläkään ei kumminkaan ole se niin kuin ajatus siitä, että on niin kuin duunia. Että en mä usko, että meistä koskaan kukaan on niin kuin hypännyt siihen auton ajatukseen, että nyt pitää lähteä töihin, vaan sillä, että nyt lähdetään pitää hauskaa. Et toki
aina mitä mä muistan, mitkä mua niin kuin ehkä kulutti enemmän, oli sitten just nuo ajomatkat ja välimatkat. Ja sitten tavallaan, kun sit sä oot istunut vuodesta toiseen siellä autossa ja aina tiesit, että okei, nyt tänään pitäisi lähteä Ouluun tai Kuopioon, niin tavallaan niin kuin nämä siirtymävaiheet, niin oli ehkä jossain vaiheessa itsellä alko käymään raskaaksi. Mutta muutenhan se oli siis niin kuin, se oli ihan semmoista niin kuin siistiä aikaa, että kyllä mä niin kuin usein kun on puhunut ihmisten kanssa tai ihmiset kyselee, niin tavallaan niin kuin sitä ehkä jäänyt eniten kaipaamaan, just sitä yhdessä tekemistä. Brotherhood-meininkiä. Niin, ja yhdessä tekemistä ja yhdessä menemistä, ja sitten myöskin ne keikat oli sitten vaan niin kuin se niin kuin suola siihen keitokseen niin kuin lisäksi. Sitten kun niitä keikkoja oli erilaisia, että oli niin kuin joka paikassa, oli ravintoloissa, yökerhoissa, tapahtumissa, ostoskeskuksissa, laivoissa, ulkomaillekin käytin esiintyy, niin että vaikka se show oli sama, niin silti ne ihmiset ja tyypit oli erilaisia. Tuosta niin kuin keikkojen kautta aasinsiltana, että sä kun oot tehnyt keikkoja satoja, ellei jopa tuhansia hankskeikkoja, niin pystyisitkö sä kertoa meidän kuuntelijoille yksi semmoinen niin kuin mieleenpainuva, ikimuistoinen keikkamuisto? Totta kai niitä on monia, eikä niitä pystykään laittamaan järjestykseen, mutta joku tommonen, mikä sulla vaan tulee mieleen, mikä olisi niin kuin siisti tässä kertoa, niin haluaisitko kertoa jonkun semmoisen ikimuistoisen? On niitä paljonkin keikkoja, siis semmoisia, niin kuin, mitkä muistaa niin kuin joko lämmöllä tai kauhulla. Et on semmoisia keikkoja, missä me ollaan oltu esimerkiksi jossain ulkona talvella, ja sitten ollaan oltu jossain vaikka perävaunun niin kuin semmoisessa tilassa tehdyssä, jossa on ollut siis joku ulkotapahtuma, ja sitten on siihen aikaan, kun musiikit tuli CD:ltä, niin sitten se CD pomppaili, ja ei välttämättä musaa kuulunut ollenkaan, tai sitten on ollut sellaisia keikkoja, missä on ollut niin paljon jengiä, että tavallaan se esiintymislava on pienentynyt, kun sitä porukka on pakkautunut ikään kuin syliin päälle, että on ollut niin kuin jopa vaarallistakin tehdä sitä. Mutta kyllä sitten varmaan ne parhaimmat keikat, no tietenkin se ensimmäinen keikka on semmoinen, mikä aina jää mieleen sitä jännitystä. Muistatko, missä se oli? Ja muistan. Se oli tuolla Pohjois-Karjalassa, se oli tämmöinen itse asiassa, se oli vielä siis siinäkin mielessä vähän poikkeuspaikka, että se oli tämmöinen lavatanssipaikka. Se oli niin kuin tuosta Parkkaaren ja Joensuun välissä on semmoinen, se on edelleenkin itse asiassa olemassa se lavatanssipaikka, ja se oli siis lavatanssit ja joku naisten tapahtuma, ja se oli siis esiintymässä, Arja Korisava myöskin oli siellä esiintymässä. Wow, oletteko te lämpäämässä vai lämpäisikö Arja teitä? Mä en muista kumminpäin se meni, mutta se oli niin kuin hanksit oli niin kuin hankseina siellä, ja mä muistan, se oli mun ihan ensimmäinen keikka, ja tavallaan se, että kun sit oli treenattu ja oltu katsomassa niitä keikkoja, mitä muut tekee ja muuta, niin sitä jännitti, että mitenhän se tulee menemään, ja sitten se oli muutama frendi lähtenyt mukaan katsomaan, että miten se keikka menee. Niin sen kyllä muistaa aina tavallaan siis siitä jännityksestä ja sit fiiliksestä, kun sä lähdet pois sieltä keikalta, että miten se meni. Mutta kyllä sitten on niitä niinku paljon semmoisia ulkomaan keikkaa, että on ollut kivaa tehdä jossain niinku Sloveniassa kasinolla. Tai sitten me oli muutama tämmöinen vähän isompi konserttisalikiertue jossain esimerkiksi tuossa Marjatoja-sali. Oulussa iso sali tai täällä Kulttuuritalon keikka, niin ne on kyllä semmoisia, mitkä muistaa, että siellä on niinku porukkaa katsomassa. Ja tavallaan se on ollut niinku niin ison tuotannon show, että ei semmoista niinku koskaan Suomessa ollut kukaan tehnyt aikaisemmin, niinku, jos miettii niinku tällaista niinku miestanssiryhmää. Niin, eli siihen liittyi sitten varmasti myös paljon riskejä, ja sitten kun ne riskit voitettiin, niin se fiilis sen jälkeen, niin voittajafiilis. Niin. Mä tiedän niin kuin riskejä varmaan niin kuin siis tuotannon puolella ja myynnissä, että miten ihmiset niin kuin innostuu, mutta että lähinnä me tiedettiin, että se tuote on kunnossa, ja me tiedettiin, että se on niin kuin makea show, ja tiedettiin niin kuin se potentiaalisuus kokonaisuudessaan, niin kyllä se niin kuin oli ihan makea niin kuin tehdä, kun sä seisot sen jutun takana. Mutta sitten kun oli skriinituotanto ja kaksikerroksinen lava, ja meitä oli siihen aikaan jo sit vähän enemmän kundeja, meitä oli vissiin 12 vai 15, niin sitten kun kaikki oli yhtäkkiä lavalla yhtä aikaa ja oli sadekone ja muuta, niin laservaloja, niin olihan se. Joo, mä muistan itse asiassa silloin, kun, tai
mulla on sellainen muistikuva, että silloin kun tuli tämä Hankseen dokumentti neloselta aikana, monia vuosia sitten, niin sehän oli tämän just konserttisalikiertueen ympärillä. Mä muistan, mä katson sitä dokumenttia, että ei vitsi, noilla jätkillä on siisti duuni. Vitsi, olisi makeeta, jos pääsisi joskus tekemään jotain tuommoista. Ja... Joo, no, ja kyllä siis tässä vuosien... Tässä sitä ollaan. Niin, ja siis vuosien saatossahan tässä niin kuin, että kun mä muistan jossain vaiheessa aikaisemmin, kun oltiin keikolla silloin ihan alkuvaiheessa, kun mäkin olin mukana, niin oli kumminkin niin, niin uusi juttu, että se niin kuin herätti mielenkiintoa ja sitten niin kuin paikat oli oikeasti sillä lailla pullolla. Että mä muistan semmoisenkin keikan Torniossa, että siellä niin kuin se piti keskeyttää, kun ei, että oli niin paljon porukkaa, että ei siellä pystynyt olemaan. Joo. Ja sitten myöskin sit se, että sit jossain vaiheessa niin kuin naisten lisäksi niin kundienkin puolelta se mielenkiinto niin kuin kasvoi, koska sitten tuli just tällaisia, niin kuin sullakin tuli, että vitsi, että on tosi makeata ja tosi siistiä ja sitten tavallaan niin kuin ravintolat sätki tajus, että okei, jos siellä on paljon naisia, niin se tarkoittaa, että siellä on paljon miehiä ja sittenhän niiden bisnes kannattaa ja muuta. Että me nähtiin kyllä aika paljon tämmöisiä niin kuin murrosvaiheita niin kuin tässä niin kuin kasvualustassa. Ja varsinkin sit siihen aikaan, kun oli tosi paljon kaiken näköisiä niin kuin ravintoloilla erilaisia esiintyjiä. Et siihen aikaan esimerkiksi, kun mekin lähdettiin tekemään, niin Cheek teki ihan yhtä lailla yökerhokeikkaa. Se oli kaksi pystyständiä ja kaksi MC:tä mukana ja oli semmoisia kaupunkeja, missä me oltiin yhtä aikaa keikolla ja me oli paljon enemmän porukka kuin Cheekillä. Kova. Et me ollaan niinku sekin vaihe nähty, niin mutta kaikki niinku on kasvanut ja mennyt niinku eri suuntaan ja mut ollut niinku makea olla siinä murroksessa, että mitä kaikkea siinä tapahtuu, mut niinku sä kysyt tuossa, niin että kyllä sit kun keikkojen määräkin lisääntyy, niin sitten huomattiin, että niinku tarvitaan lisämiehiä ja sitten lisämiesten kautta sitten pystyttiin tekemään esimerkiksi semmoisiakin viikonloppuja, että oli niin kuin kaksi eri ryhmää tekemässä ihan eri puolella Suomea, kaksi samaa keikkaa, mutta eri miehistöllä. Että, kyllä, kyllä. Että sitten sitäkin alkoi tulemaan, että sitten tavallaan niin kuin tuli sitä kysyntää niin paljon, että sitten oli niin kuin tämmöinen mahdollisuus myöskin tehdä. Semmoinen juttu, mikä mua on aina kiinnostanut ja nyt kun pääsin sun kanssa juttelemaan, niin oli tämmöinen kysymys, minkä niin kuin henkilökohtaisesti haluan itse esittää. Niin kuin, nykyäänhän sä teet noita radiohommia ja siitä välittyy just esimerkiksi itsekin, kun kuuntelen Radio Novaa jotain sun showta tai luen jotain artikkelia suhun liittyen, niin välittyy semmoinen kuva, että sä nautit todella paljon tuosta sun nykyisestä duunista. Mutta kaipaatko silti aina välillä niitä niin kuin vanhoja aikoja, silloin jos voidaan tälleen alleviivata, että silloin kun sä olit Hanks Esko ja nykyään sä oot Radio Nova Esko, niin kaipaako Radio Nova Esko välillä sitä elämää Hanks Eskona? Niin, no kun mä en ole ikinä oikein miettinyt sitä, että mä olisin niin kuin, kun tää on just se, että kun lähinnä muut miettii sitä, että tai on miettinyt, että okei, tuossa on nyt ollut toi Hanks Esko ja nyt sä oot sitten Radio Esko ja jossain vaiheessa mä olin Marttiinan Esko ja sitten jossain vaiheessa oli niin kuin tätä Esko. Että aina kaikille löytyy se oma adjektiivi Esko. Mä en ole ikinä miettinyt. Mä oon ollut se Esko, mikä mä nytkin tässä on. Mutta siis, no, siis totta kai sitä kaipaa ja on kaivannut sitä lähinnä just niin kuin sitä kaveruutta ja ystävyyttä, mitä on ollut niin kuin jätkien kanssa. Ja sit aina silloin tällöin tietenkin niitä keikkoja on miettinyt, että vitset, olipa makea. Mutta en mä niin kuin ole koskaan ollut semmoinen, joka niin kuin haahuilisi niin kuin johonkin menneeseen, että vitsi, siihen 80-luvulla, 90-luvulla oli sitä ja tätä. Että tavallaan niin kuin, sitä on kasvanut niin kuin tähän päivään ja pyrkinyt niin kuin ottaa kaiken mahdollisen irti siitä. Mutta mut siis taas lähinnä siis, se sama Esko, mikä silloin oli niin repäsemässä poliisihousut, niin edelleenkin tekee sitten Radionovalla keskipäivää, että ei se Esko jo sitten niinku mihinkään muuttunut. Et ehkä se on niinku aikuistunut ja kasvanut ja ehkä enemmän tullut niinku näkökenttää ja kokemusta, mutta sama Eskohan se on edelleenkin. Et ehkä se on lähinnä niinku just ympärillä oleville ihmisille ollut. Ja muistan silloin, kun mä aloitin radiohommat, niin ehkä silloin oli tosi vaikeeta. Ei nyt mulle, mutta heille, että et sitten tänne tulee yksi, kaksi hankseisko tekemään radiota, että voiko sitä ottaa niin kuin vakavasti tai uskottavasti. Ja sitten taas, niin kuin, et ehkä tavallaan se on tullut niin paljon sieltä puolelta se, että mä en ole koskaan sitä niin miettinyt itse. Että mä oon ollut se sama Esko, mikä silloin aikoinaan muutti Suomeen ja on tehnyt hankskeikkoja kuin mitä nyt on esimerkiksi radiossa. Että ei se on se sama Esko siellä.
Se oli itse asiassa seuraava kysymys, minkä olisinkin esittänyt, olisi ollut, että onko Radionova Esko ja Hanks Esko sama ihminen? On se sama ihminen. Ei, se, ei lähde mikään tavallaan tietty moodi päälle, kun sä hyppäät lavalle. Niin kuin ei, huhut kertoo, että tämmöistä saattaa nimittäin tänä vuonna tapahtua. Tämmöistä kahvipöydissä on tämmöistä keskustelua niin käyty siellä sun täällä no pitkin siis Suomeen. Joo, pitääkö huhut paikkaansa? No se pitää paikkansa, että kyllä me, niin kuin, kyllä me nyt tänä vuonna sen kunniaksi, että Hanksit täyttää 20 vuotta, niin kyllä niin kuin se, että jotain tapahtuu sen suunnasta, että kyllä varmaan niin kuin se Esko, joka tekee radioita, niin varmaan tekee Hanksenkin kanssa jotain tänä vuonna. Uskaatko kertoa vähän etukäteen meidän kuuntelijoille, että mitä siellä saattaisi olla niin kuin luvassa? No, lähteekö paitaa pois tai ihan mitä vaan, uskaat kertoa? 20 vuotta, kun tulee täyteen, varsinkin niin kuin Suomen kokoisessa maassa, jossa niin kuin, et 20 vuotta on musta niin kuin ihan järjettömän hienoa aikaa ja niin kuin se kertoo siitä, että mistä tuotteesta on kyse, että se on kestänyt niin kuin 20 vuotta. Et kun aika usein bändit hajoaa 2-3-4 vuoden välein ja päästä siitä, kun ne on lähteneet liikenteeseen ja sitten jotkut tekee comebackit ja sitten yritetään vähän virittää soittimia vähän huonolla menestyksellä, niin silloin kun tämä ajatus tästä tuli, että Hanksit täyttää 20 vuotta, niin kyllä me jo pari vuotta sitten ehkä aluksi vähän niin kuin ehkä vitsailen otettiin, että pitäisiköhän meidän sitten tehdä jonkunnäköistä paluuta niin kuin siihen Hanksi-maailmaan. Ja mä teen aika paljon siis muutenkin keikkaa radiotyön ohessa ja käyn juontamassa aika paljon erilaisia tapahtumia. Ja kyllä aika usein edelleenkin niin kuin kysytään niin kuin siitä, että vitsi, että kävisit se vielä tekemään jonkun keikan tai muuta. Ja itse asiassa multakin vielä edelleen välillä saattaa joku kysästä, että vieläkö Esko tekee keikkoja. Niin. No viime vuosina mä oon joutunut valitettavasti niin kuin vastaamaan, että no ei tee tällä hetkellä, mutta tänä vuonna itse asiassakin on kysymys, että kyllä niin. Itse asiassa joo. Että, niin, ja se on siis ollut aina semmoinen, ja mä en ole siis missään nimessä koskaan pitänyt sitä mitenkään, että jotenkin, ja ehkä mä oon sitten myöskin itse pyrkinyt siihen, että mä oon niin kuin omassa niin kuin työpaikassa ja omalla niin kuin työkentällä, media-alalla, niin jotenkin niin kuin se, että ei lokeroida ihmisiä jonkun jutun takia. Tai, että kun se on aika yleistä, varsinkin niin kuin tällä alalla, että jos sä oot salkkarin näyttäjällä, niin sä oot siis vaan salkkarin näyttäjällä, että jos sä oot putosnäyttäjällä, niin sä oot siis vaan putosnäyttäjällä. On, ja salkkareissahan pahin on se, että ihmisillä sekoittuu se todellisuus niin, ja fiktio, että niin saattaa käydä jonkun salkkarinäyttelijän no, kimppuun kadulla setän kaiken päälle sekin vielä. Sekin vielä, mutta sitten taas niinku Hanks tanssijana, niin sitten se, että tavallaan mä oon nyt löytänyt sen olemalla se oma itteni, mikä mä nyt on aina ollut, niin ehkä sitä kautta on sitten myöskin niinku jengi alkanut, varsinkin jotka kuuntelee ja seuraa, niin huomannut, että no vitsi, että onhan se on se sama jätkäni. Mutta siis tuohon Hanksin liittyen, niin sit pari vuotta sitten mä olin itse asiassa juontamassa, oliko se Seiskan jonkun tapahtuman laivalla? Joo, mä olin itsekin sen muistaen. Mä olin sen juontamassa niin kun niiden päätoimittajan pyynnöstä ja sitten muistan, siellä oli Hanksit esiintymässä. Ja siis mä muistan, kun mä menin siis spiikkaamaan Hanksit lavalle, niin mä muistan, kun tavallaan, kun mä oon siinä samaan laivalla esiintynyt, en nyt tiedä kuinka monta kymmentä kertaa, mutta aika monta kertaa Hanksien kanssa. Ja sitten muistan vaan sitten, kun se tanssilattia ja tavallaan se sama miljöö, mikä siinä on ollut aikana, niin se aukesi uudemman kerran. Ja sitten tuli semmoinen fiilis, että vitsi, tämä on niin, tavallaan tuli semmoinen flashback siitä Hanks-tansseista aikoina. Ja sitten siinä finaalibiisiin, niin Jani oli muistaakseni myöskin laivalla mukana. Me mentiin Janin kanssa siihen finaalibiisiin mukaan tanssimaan. Joo. Ja yleisö oli ihan pähkinöinen. Ja jotenkin niin kuin siitä hetkestä lähtien mulla tuli semmoinen ajatus, että vitsi, että miksi ei voisi tehdä niin kuin jonkunnäköistä paluuta. Mä muistan, sä heitit silloin semmoisen niin kuin mietelauseen, kun olisi ollut joku, että one more night. Joo. Ja niin kuin vähän silleen kattelit kattoa ja sitten one more night. Ja sitten jotenkin sit se niin kuin jäi ja sitten ruvettiin niin kuin juttelemaan enemmän ja Maunon kanssa ehkä juteltiin vähän enemmän siitä asiasta. Ja sitten jossain vaiheessa vaan mietittiin, että vitsi, että miksei voisi tehdä se. Että kun tässä on kumminkin nyt tämmöistä niin kuin comebackien kultaista aikaa, että on bändi, joka tekee comebackia tällä kesällä
pari suomalaista isompaa bändiä tekee comebackin ja maailmallakin tekee comebackin, niin tavallaan miksi ei? Ja ehkä itselleenkin vähän semmoinen niin kuin näytön paikka, että, sitten, että mitä siellä lavalla tapahtuu, niin no sehän selviää, kun tulee keikolle katsomaan. Mutta kyllä. Kyllä mä nyt, jos mä lähden tekemään comebackin, niin ja kun puhe on kumminkin Scandinavian Hunks-ryhmästä ja siellä niin kuin kroppa on niin kuin se, joka on niin kuin pääarvossa, niin jos mä tuun lavalle, niin kyllä mun pitää olla sitten myöskin Hunks-kunnossa. Kertoisitko sä vähän, että millä tavalla aiot valmistautua tähän comeback-vuoteen? No, mä lähden puoleksi vuodeksi jenkkeihin. No ei vaan. Siis mä oon nyt tässä treenannut oikeastaan niin kuin viimeiset pari vuotta. Ehkä epätietoisesti, mutta kumminkin ehkä joku takaraivossa ollut ehkä tätä juttua kohti enemmän ja enemmän. Et mulla oli, silloin kun mä lopetin 2013 vai 2014, kun mä tein mun viimeisen keikan, niin silloin mä muistan, kun mä olin niin kuin henkisesti niin aika jotenkin niin kuin loppu kiertämistä ja just sitä, että piti olla koko aika niin kuin superkovassa tikissä ja sitten kun siinä vaiheessa oli jo tullut avioero ja oli jo siinä vaiheessa niin 4-vuotias tyttö oli jo kasvanut aika isoksi, 3-4-vuotias oli Victoria silloin jo, niin tavallaan ehkä muut asiat oli jo niin paljon tärkeämpiä kuin se ehkä treenaaminen niin kuin pedantilla tasolla tai sitten jotenkin ei enää niin kuin joka viikonloppu ollut tarvetta lähteä keikoille, kun oli tärkeämpiäkin asioita jo kotona, niin ehkä sitten se motivaatio, kun se alkoi hiipumaan, niin sitten antoi itsellensä semmoisen niin kuin höllän, että okei, nyt ei tarvitse olla koko aika ratakireessä kunnossa, ei tarvitse koko aika treenata. Ja sitten sitä vaan niin kuin rupesi viettää elämää vähän eri lailla. Ja sitten sen myötä myöskin niin kuin huomasi, että miten niin kuin huonossa kunnossa kroppa oli. Että siinä kumminkin 10, 11, 12 vuotta, kun oli jatkuvasti treenaamassa ja sitten oli koko aika keikkoja ja valvottuja öitä ja sitten biletystä ja muuta, niin kyllä se kroppa aika koville kävi. Kyllä ihan varmasti. Et siinä niin kuin oli itselläkin, niin oli selän kanssa ongelmia, mulla oli vasen ranne oli pitkän, että mä en pystynyt tekemään oikein niin kuin mitään vasemmalle kädellä, mä oon vasenkätinen, olkapää oli tosi rikki. Että tavallaan niin kuin sit ihan kokonaan höllässä, mä en siis 2 vuoteen treenannut mitään. Mä en siis tehnyt mitään, mua ei siis vaan kiinnostunut yhtään mikään niin kuin treenaamisen suhteen. Joo, mutta nyt on tilanne toinen, nythän mies alkaa olemaan niin kuin joo, hyvässä nyt on, iskussa. Nyt on tilanne toinen, että sitten tavallaan niin kuin ehkä se hölläminenkin teki ihan hyvä sen suhteen, että 2 askelta taaksepäin ja 5 eteenpäin. Niin, ehkä 8 taaksepäin, mutta sitten alkoi niin kuin mennä eteenpäin. Et sitten jossain kohtaa kumminkin tajusi, että sä pystyt treenaamaan niin kuin järkevästi eikä tarvitse olla niin kuin 2-3 kertaa tunnissa tekemässä jotain treeniä, että ja sitten kun huomasi, että se kropan muutos oli niin kuin sekä että aika iso, että sitten kun sä yhtäkkiä lihoitkin se 15-20 kiloa ja sitten jotenkin sä et enää nähnyt itsesi siinä peilissä enää ja muutenkin tuli tämmöisiä muutoksia, niin kyllä siinä niin kuin aika pitkään se identiteetti niin kuin kärsii ja sitten ehkä upotti asioihin, eri asioihin vähän ehkä eri lailla sitä motivaatiota, että sitten tietenkin kun oli lapsi, niin sitten sitä oli lapsen kanssa ja sitten keskittyi enemmän ehkä niin kuin oman kouluttautumiseen tuohon radiomaailmaan ja muuta. Ehkä jätti sitten sinänsä niin kuin sen oman hyvinvoinnin aika retuperälle. Ja sitten tuossa joku 2-3 vuotta sitten tuli semmoinen pysähdys, että nyt on niin kuin pakko oikeasti tehdä aseelle jotain. No. Että ei voi niin kuin jatkuu näin. Ja sitten sitä kautta tuli se muutos ja nyt on tavallaan niin kuin päässyt taas semmoisen niin kuin hyvän niin kuin semmoisen mukavaan treenaamisen makuun ja tavallaan on tehnyt asioita oikein, että ei se nyt niin kuin tarvitse olla, kun se ei ole mikään ydinfysiikka, että se pitää vaan niin kuin syödä oikein ja nukkua hyvin ja treenata oikealla tavalla, niin sä saat niitä muutoksia. Kyllä. Ja nyt sitä kohti mennään. Ja tulevaisuutta kohti mennään ja hei tähän lopuksi, niin haluaisitko kertoa kuuntelijoille, katselijoille, että miksi kannattaa suunnata nyt keväällä tuonne laivoille 12. huhtikuuta ja 2. päivä toukokuuta? Niin, no, mitä on luvassa? No siis tuohon voisi tehdä ihan toinen podcasti vielä erikseen, mutta siis nyt nämä laivat on sellaisia, mitkä siinä ikään kuin nivottuu 20-vuotinen niin kuin taivaalle. Siinä nähdään
sekä teitä, jotka teette koko aika aktiivisesti keikka, mutta sitten myöskin meidät niin kuin tämmöisiä vähän vanhempia. Jotka kyllä, ja ollut, se kiinnostaa erittäin monia. Jotka on ollut keikolla ja ehkä niin kuin lähinnä sit semmoista niin kuin, sitä pilkettä, mitä on ollut aina, ja sitten sit, tavallaan kumminkin sitä seksikkyyttä myöskin ihmiset tulee katsoa. Ja varmasti moni tulee katsoa, että mitä ne jätkät meinaa tehdä. Niin suosittelen lämpimästi katsoa, mitä ne jätkät meinaa tehdä, koska tota, se tulee yllättää aika monia. Ja tämä on kumminkin semmoinen show, mikä 20 vuotta kantanut, niin emme nyt haluta, että nyt niin kuin nämä comeback show olisi semmoisia, jotka olisi ihmisten mielessä silleen, että miksi noin niin kuin tulee tekemään. Ja ehkä tavallaan tämä on myöskin osoitus siitä, usein puhutaan, että kun aina lokeroidaan ihmisiä niin kuin joko ikäryhmiin tai perään, niin kuin syntymäperään tai muuhun vastaavaan, niin tässäkin niin kuin ikäryhmässä, että kun puhutaan, että kun ihminen vanhenee, sillähän me ei kukaan voi mitään. Mutta että miten niin kuin tyylikkäästi ja makeasti ihminen, joka vanhenee, niin pystyy vielä tekemään tämmöistä keikkaa. Että ehkä se on niin kuin semmoinen mun ikäisille miehille osoitus siitä, että kyllä itsestään pystyy pitämään huolta, jos vaan itse haluaa tehdä sitä. Ei kukaan muu tee sitä. Niin suosittelen lämpimästi. Mä siinä odotan kovasti ja odotan myöskin sitä, että päästään niin kuin tekemään. Mä en tiedä, mä ehkä vähän pelottaa, että minkälaisia tunteita siellä tulee, kun pääsee lavalle eka kertaa. Että sitten tavallaan sitä jännitystä ja sitä, että kun ihmiset kiljuu ja huutaa ja sitten kun sä repaset eka kertaa sen paidan pois tai teet mitä tahansa, niin ne fiilikset siitä. Niin ne on semmosia, mitkä toivon mukaan sitten myöskin välittyy niille ihmisille, jotka tulee katsoa. Kyllä, niistä me voidaan sitten ensi kerralla, kun jutellaan tässä saman pöydän ääressä, kyllä, jutella lisää. Hei, oikein paljon kiitoksia, Esko. Kiitoksia, kiitos. Seuraavaa kertaa.